Kyllä vaan katsojat, niin siinä kävi, että katsoja Ace Man pisti sitten lahjoituksena eräs unboxaussessio sitten tämä Miami Vice kaikki 5 seasonia. Nämä on DVDtä, mutta ja tiedän kyllä, että on Blu-raykin saatavilla tässä, mutta niin kun ajattelin sitten, että perskate sentään, minähän alan kuule katselemaan Miami Vicea, koska en ole Miami Vicea ikinä katsellut. Mä muistan sitä katsellen, niin silloin ihan killinä kyllä, kun se tuli telkkarilla. Telkkarista tuli siis ihan ensimmäisiä esityskertoja varmaankin Suomessa sitten. Muistaakseni se tuli kanava 2 silloin kun tuli MTVn slotti, niin olisiko se sitten ollut lauantain kesäillassa tai jossain semmosessa. Ja jotenkin sillä hämärästi muistelin semmoistakin, että mä en ole saanut varmaan ikinä katsoa sitä kokonaan. Että niin kuin jakso, että on ollut nukkumaan menon aika, niin on saanut katsoa tyyli jokin 11, missä on ollut sitten, niin kuin, jos sanotaan, mä en ole ihan varma näistä ajoista, mutta jos sanotaan näin, että se on alkanut vaikka 10 tai 10:30, niin sit mä oon saanut katsoa siihen 11, tai sitten alkanut 9:30, mä oon saanut katsoa siihen 10 asti, niin jotenkin näin hämärä muistikuva on ollut siitä, mutta niin kuin, muistan kyllä, että se oli iso juttu myös Suomessakin, kun Miami Vice sitten alkoi, varmaankin siinä ehkä 85-86, en nyt katsonut sitä varten tässä, koska tämä Season 1 on esitetty sitten Suomessa, mutta sen mä tiedän, että Miami Vice alkoi USAssa 16. päivä syyskuuta vuonna 1984 ja siihen aikaan sarjat kyllä liikkuu sitten vähän hitaammin sitten tänne Suomeen, että niitä sai odottaa kyllä sitten, mutta siitä on varmasti se 80-luvun loppupäätä, kun on sitä katsonut, mutta nyt olikin siis aika alkaa oikein todenteolla katsomaan, koska niin kun, onhan tää semmonen niin kun signature-sarja sitten 80-luvulta ja hyvin vahvasti niin kuin sidoksissa sen aikaisen kulttuuriin ja ajankuvaa ja musiikkiin ja ne. niin, tässä on tosiaan tämä DVD ensimmäinen seasoni ja tänään puhutaan siis ensimmäisestä seasonista. Jos tälle ohjelmalle tulee katsoja, niin kyllä mä näistä muistakin teen sitten seasoneista ohjelma. Ja jos ei ole kauheasti katsoja, niin kyllä mä ainakin jäsenvideoksi teen sitten jäsenille näy, koska jos mä nää katson, niin kyllä kai mä niistä ohjelmankin sitten teen. Mutta season 1 siis nyt on tässä ja ensin kerron vähän Miami Viceista ja vähän mitä fiiliksiä ja sitten käydään nopeasti läpi kaikki nämä jaksot, mitä tässä oli. Ja lopuksi kerron sitten, mikä oli mun suosikkijakso ja näin, ja mitä odotuksia on sitten Season 2 kyllä. Mutta tosiaan 3 DVDtä on tässä ja täytyy sanoa kyllä, että DVD-toteutus ei ole kyllä mitään ihan timanttia. Mä veikkaisin, että tämä DVD on varmaan olisiko tämä, mitäs tuossa lukee, 2005? Okei, mä olisin voinut veikata, että ihan niin kuin ensimmäisiä DVD-tuotantoja on kyllä tossa. Voisi tää olla mukaan niin uussa? Satana kun niin pieni teksti, perkele. Kyllä siinä 2005 lukee copyright, mutta joo. Täyskuvalla tietysti, mä en tiedä onko se Blu-rayta varten sitten niin kuin 16:9 enhanced ja mä en ole varma, että onko alkuperäinen filmausformaatti sitten ollut 16:9 tai 1.85. Mutta tää oli ainakin 4:3 ja se on jotenkin ärsyttävän paskasti koodattu silleen, että kun sulla on widescreen-telkkari, niin tässä ei ole mitään niin kuin sellaista koodausta siitä kuvasuhteesta. Sun pitää aina niin kuin manuaalisesti vaihtaa se siihen 4:3, mikä oli vähän ärsyttävää, mutta niin kuin nämä nyt oli pieniä huomioita siinä sitten. Tässä oli jonkun verran ekstroja, eli esimerkiksi Miami Vicein luonnista ja Building the Perfect Vice, eli kehittämisestä ja sitten tyylin kehittämistä musiikista ja sitten vähän jälkipuinttia sitten, minkälainen Miami oli tämän sarjan jälkeen. Ihan mielenkiintoisia lyhyitä ekstroja tässä kyllä. Mutta Season 1 on 22 jaksoa ja ennen kuin mennään Season 1 jaksoihin, niin vähän tämmöisiä perusasioita. Eli tosiaan 84 vuonna tämä elokuvasarja tai se televisiosarja alkoi ja kanava oli NBC ja sitten Anthony Yerkovich, joka oli myös vastuussa Hill Street Bluesin tuottamisesta, niin sitten loi tämän sarjan sitten ja Michael Mann oli tuottamassa sitten tätä. Tähän vaiheeseen mennessä niin Michael Mann oli tehnyt leffat Thief ja The Keep, ja vähän varmaan haki tätä niin kuin paikkaansa tuossa niin viihdebisneksessä, eli muistaakseni Michael Mannilla oli myös tämä Crime Story, eli Suomessa murharyhmä, missä Dennis Farinakin näytteli, niin
eikö se ole about samalta huitteelta kyllä tää sarja sitten, samalta aikakaudelta suurin piirtein, mutta pointti oli, ehkä Michael Mann oli enemmän tähän niin kuin TV-hen sitten orientoitunut versus se, että niin kuin leffoihin, että nämä suuret hitit oli sitten vasta tulossa päin, mutta kyllähän selvää on se, että niin kuin Miami Vice laukasi niin kuin kyllä niin kuin, Don Johnsonin maailman maineensa ja Michael Mannin sitten kyllä, että näin. Ja tämä alkuperäinen idea ilmeisesti oli tullut NBC:n sieltä joltain pampulta, että kun oli MTV tullut, tuliko se nyt 82 vai 83 MTV, niin silloin niin kuin musiikkivideot alkoi olla vitu iso hitti ja sitten se MBC:n pamppu oli sitten niin kuin miettinyt, että hei, mitä jos meillä on sellainen kyttäsarja, mutta se olisi sellainen tehty niin kuin MTV-tyylillä, eli tämä vähän niin kuin tämä avainsana oli MTV Cops. Ja sieltä ne alkoi sitten työstään tätä ja Michael Mann itse sanoi, että se pilottijakson kässäri oli hänen mielestään niin hyvä, että se olisi ollut enemmänkin leffamatskua sitten, että se niin kuin periaatteessa niin kuin, hän olisi mieluummin halunnut tehdä elokuvan kuin sarjaa sitten, mutta toisin kävi, että vasta sitten 2005, kun se tuli sitten se Miami Vice itse leffa sitten ja näin, niin sekin pitäisi muuten katsoa uudestaan kyllä. Mutta joo, näin niin kuin pähkinänkuoressa sitten tämä sarja kertoo siis Don Johnsonin esittämästä James Sonny Crockett ja Philip Michael Thomasin esittämästä Ricardo Tubbsista, kahdesta Miami-Dade County Vice-kytästä, joka sitten kohtalaisen lähes joka jaksossa ne on aina undercover, milloin missäkin eri tehtävässä kyllä. Siellä on muutamia apureita, siellä on siellä sen poliisilaitoksella mukaan lukien sitten toi Stanley Switek ja Larry Zito, joka on kaksi tämmöistä vähän niin kuin kyttäpari, mutta vähän ehkä huonompia kyttöjä. Sitten on Trudy ja Gina, ne on ne naiskytät, jotka yleensä työskentelee tällä huora-osastolla, ne on siellä jossain aina paritusliiga tutkimassa. Sitten tietysti tärkeä hahmo on tämä Castillo, eli Edward James Olmoksen esittämä poliisipäällikkö sitten, mikä itse asiassa ei tule heti alussa, vaan tulee vähän myöhemmin kyllä. Mutta sitten varmaankin yksi iso hahmo kanssa tässä sarjassa on, paitsi itse Miami, mutta myös Jan Hammerin loistava Syna-soundtrack, alkutekstimusiikki, Crockett's Team ja näin. Tämähän oli siinä mielessä niin kuin vallankumouksellinen sarja musiikin mielestä, tai musiikin niin kuin, osalta se, että ilmeisesti aikaisemmin ei oltu tehty niin kuin TV-sarjaan niin kuin kohtaus kohtaukselta sopivaa musiikkia, kuten esimerkiksi leffaan tehtäisiin, vaan yleensä se on tehty niin kuin läjämusiikkia ja sitten niitä on soviteltu tässä. Mutta kyllä sen huomaa, tässä on tämä hyvä synascore, ja joka jaksossa on vissiin vähän erilainen. Että mä en tiedä, onko se käyttänyt uudestaan niin kuin mitään samoja biisejä sitten. Että sen varmaan justiin se Crockettin teema on se, se ja sitten se alkutekstimusiikki, ne on varmaan ne kuuluisa, mutta on tässä kautta linjan tosi hyviä musiikkia. Ja sitten tietysti nämä tämmöiset montaazinomaiset musiikkivideokohtaukset, ja siis tässähän on about kaikkia suosittuja bändejä. Phil Collins, Tina Turner, Frankie Goes to Hollywood, niitä soi niin kuin milloin missäkin kohtaa näissä jaksoissa. Musta tuntuu, että vähän alkupäässä enemmän, sitten loppupäässä vähän vähemmän, mutta en nyt pitänyt kirjaa, että niin kuin mikä montaasi kesti, mikä montaasi oli missäkin jaksossa ja kuinka monta montaasia oli jaksossa näin. Mutta se justin tämä tyyli ja musiikki oli ne asiat, mitkä niin kuin määritteli niin kuin uudelleen vähän niin kuin tämmöistä televisiotuotantoa ja pisti Miami maailman kartalle ja teki tästä niin kuin hyvin uniikin 80-luvun kokemuksen kyllä. Mutta joo, mennään sitten näihin jaksoihin. Mä katoin tosiaan kaikki ja mä about katoin nämä kaikki. Tai siis kaikki jaksot katsoin sillä lailla, että mulla on toi kuntomatto tossa, niin juoksumatto, niin aina aamusta pistin pyörimään siinä, kun kello herättää 7, niin siinä sitten nousen omaan tahtiin sitten katselemaan mukaan työpäivää katselen yhden jakson siinä sitten ja se on hyvä, just semmoinen hyvä lenkin mittainen semmoinen 3 varttia on siinä ja se oli ihan mukava tämmöinen rituaali ja nyt aloitan sitten ihan oikeasti, en ole vielä katsonut season 2 jaksoakaan, mutta seuraavana aamuna, kun tätä nyt nauhoittelen, niin aloitan sitten season 2 sitten, että kyllä se on kuule mukavaa Acemäni, kun pisti sitä lahjoituksessa siitä sitten, niin pääsee nautiskelemaan, jep. Mutta ensimmäisenä oli tää pilottijakso, mulla on tässä vähän niinku lunttilappu, itse asiassa tässä on mun muistiinpanot ja sitten täällä ruudulla, mä otin aina kuvan
kun tässä DVD:llä on tämmöinen episode summary, niin mä otin kuvan aina joka aamu ennen kuin mä pistän sen pyöriin, niin tässä on tämmöinen hyvä nopea läpileikkaus siitä jaksosta, sitä juonesta tällä. Mutta tässä jaksossa oli siis ihan pilottia. Tässä nämä ei ole, Crockett ja Tubbs ei ole vielä tavannut. Tubbs on New Yorkin kyttä, eli sitä musta jätkä, niin New Yorkin kyttä sitten, joka on seuraa sellaista jälkeen sitten, että sen veli on tapettu ja seuraa jälkeen Miamiin. Ja sitten taas Crockett, eli Don Johnson esittää tätä kyttää, joka on sitten pari ammutaa. Eli ja yhdessä näistä yhdistää voimaansa sitten tätä tämmöistä Calderon-nimistä huumekauppiasta vastaan sitten. Ja vähän vastahakoisesti alkaa tekemään yhteistyötä, mutta lopulta tämä on kaksiosainen tämä pilotti. Niin lopulta sitten Calderon saadaan ahtaalle ja Calderon pakenee. Tässä on yksi sellainen pointti, mikä on monessakin näissä jaksoissa, että nämä jaksot loppuu tosi yhtäkkisesti ja usein sillain kauhean pessimistisesti. Eli tässä periaatteessa kytät ei saavuttaneet voittoa, vaan Calderon pääsi pakoon siitä sitten. Ja sitten ne pääsee sitten jo yhteishommiin sitten, että oliko se siinä, että jos sä jäät Miamiin hengaan, se sanoo toi Crockett Tubbsille, niin että ehkä me voidaan tehdä yhteistyötä tällä jotenkin tämä. Niin sen mä yllätyin, että siis ehkä legendaarisin biisi tässä pilotissa, tai sarjassa, niin legendaarisin biisi In the Air Tonight, Phil Collins, niin se kuullaan jo tässä pilotissa. Se oli vähän yllättävä. Mä olisin ajatellut, että se tulee vasta paljon myöhemmin, mutta joo, se oli hyvä veto. Ja sitten niin yksi hahmo, mitä unohdin mainita, mikä sitten tässä heti esitellään, tämä lemmikki-allikaattori Elvis, mikä on tällä Crockettilla siellä purjevenenä, missä se asuu, niin se pyörii siellä vapaana. Musta vähän tuntuu, että tämä Elvis tämän seasonin loppua kohti mennessä, niin se on enää vaan täytetty, koska se ei niinku juuri liiku siinä. Mä voin kuvitella, kuinka hankalaa olisi niinku, puhumattakaan siitä, miten se oikeassa elämässä on, mutta kun joka jaksossa täytyy olla se elävä alligaattori siinä, niin purjeveneessä, niin se voi olla varmaan vähän hankalaa kyllä. Mutta joo, ihan ok pilotti ja hyvä tapa niin pistää niin hommat käyntiin. Esittelee mukavasti hahmot ja näin. Sitten jakso 2, Hearts of Darkness, niin Ed O'Neill pulmusista on semmoinen huumekyttä, joka on vähän in too deep ja ei oikein tiedetä sitten, onko se niinku flipannut jo toiselle puolelle kokonaan vai onko se kyttien puolella vielä, että miten käy sitten, mutta oli hauska nähdä tosiaan pulmusten Ed O'Neill tässä ja näissä monessa jaksossa tulee just tämmöisiä jotka oli silloin ehkä tunnettuja jo, tai sitten semmosia, mistä myöhemmin on tullut tosi kuuluisia näyttelijöitä. Esimerkiksi sitten niin Cool Running 3. jakso oli niin, tässä näyttelee tää Noog. Noogman, joo. Noogman ja Izzy. Ne on ne vähän niin kuin lain toisella puolella olevat nämä niin kuin ilmiantajat, mikä aina silloin tällöin jaksoissa tulee auttamaan niitä. Vittu tää Noogman on kyllä ärsyttävä. Se on tosi rääväsyy. Vähän niin kuin, siis ihan niin kuin se olisi koko ajan niin kuin, tiedätkö, niin kuin ihan vitun pöllyissään. Siis se on niin rääväsuinen. Koko ajan puhuu ja tällä. Ja se on niin kuin vähän over the top karakteri. Mä en tiedä. No, kai se sopii ihan hyvin tällä, mutta niin kuin, se on muutama, ehkä olisiko se ollut 4 tai 5 jaksossa ja siis mulla meni hiti niin kuin hermoja. Ja tässä oli tämmöinen jamainkalainen huumejengi. Tässä oli, joo. En tiedä, nykyään ei varmaan ehkä menisi läpi tämmöinen jakso, mikä on kohtalaisen rasistinen kyllä niin kuin, tiettyä kansanryhmää kohti sitten kyllä. Sitten oli Calderon's Return, eli 4. jakso, niin tässä palaa toi Calderon huumekauppias palaa sitten mestoille, eli se, jota alkuperäisessä pilottijaksossa ne jahtas sitten tää Kusimunani sitten jo. Ja tässähän toi sitten se alkuperäinen päällikkö, en nyt muista kuka se oli, niin saa luodista, kun se suojelee Crockettia ja sitten kuolee. Ja näin. Ja sitten on Calderon's Return 2. jakso, heti 5. jakso sitten. Ja siinä nämä kytät lähtee Bahamalle sitten, kun ne Calderon jälleen kerran pakenii siitä. Ja sitten ne menee niin kuin, tiedätkö, undercover niin myy huumekauppia ja menee sinne Bahamalle ja yrittää saada sitä siellä kiinni. Hidastettuja ammuskelukohtauksia ja tällä. Tosin tässä pitää aina muistaa se, että okei, tää on tätä 80-luvun TV-viihdettä vielä niin kuin isolla kanalla NBC:llä, että niin kuin, nämä ei ole mitenkään niin kuin kauhean väkivaltaisia nämä jaksot. Ei ole mitään HBO-verihommia näissä, ei todellakaan. Että se aika oli vielä vasta tulossa, että hyvin turvallisesti tehty. Ei ole mitään, niin kuin, tiedätkö, ei ole kiroilua, ei ole niin kuin mitään semmoista niin kuin,
alastomuutta tai mitään. Näin. Tämä 5. jakson Calderon's Return 2 oli johtanut Paul Michael Glaser, joka muistetaan Running Manin ohjaajana sitten. Ja hienosti oli kuvattu Bahamalla ja tällä. Siinä oli hyvä se autolensi sen satamaltaan. Se oli tosi hienosti tehty, se räjähti optisella efektillä siinä. Joo, pieni, mutta ihan ok jaksoja. Oikeastaan tähän asti nämä jaksot on ollut kaikki kohtalaisen ihan jees. Ei nyt mitään, tiedä, näistä ei mikään ole silloin ollut niinku poikkeuksellisen hyväviä. Mutta kyllä tämä jatkuu tässä. 6. jakso oli, siinä oli Dan Hedaya oli sivunäyttelijänä ja Dennis Farina näyttelijänä, Al Lombard-nimisenä mafiosona sitten. Ja tässähän me nähdään ensimmäisen kerran sitten tämä Edward James Olmosin esittämä Castillo, kyllä, se on kova jätkä. Se tulee heti vetää vellit perseeseen tolle satana Tupsille ja Crocketille, että joo, se ei ota niinku yhtään mitään paskaa, että nyt on eri ääni kellossa ja te teette just niin kuin mä sanoin. Ja Dan Hedaya on se joku syyttäjä, joka yrittää syyttää Crockettia, että se on ollut jotenkin mukana tässä, mutta sitten tämä vähän niin kuin lunastaa itsensä tämä Castillo, kun se alkaa sitten niin kuin puolustaa sitä Crockettia sitten tätä Dan Hedaya esittämää mulkkua vastaan. Niin kuin jo. Tämä oli oikeastaan paras jakso tähän mennessä. Tässä niin kuin alkaa löytyä se niin kuin Miami Vice-meininki. Hyvää sanailua, musiikit on tosiaan kohdalla ja tosiaan niin kuin, taas oli toi tosi pessimistin loppu ja tämmönen, niin kuin, se jää vähän auki tässä taas. Niin rikollinen pääsee vapaaksi näin ja perheen isä ampuu sitten erään henkilön tässä. Joo, surullinen loppu ja näin. 7. jakso No Exit. Tässä oli Bruce Willis, joo. Ne tekee yhteistyötä Fedin kanssa, eli Federales, eli FBIn kanssa tekee yhteistyötä. Tai ne ensin jäljittää tätä Bruce Willisin esittämää asekauppiasta tällä. Sitten Fedit tulee siihen, että hei, ette te voi pidättää tätä, että kun tämä jätkä on, me yritetään saada, että täällä on nämä Stinger-ohjuksia sitten, että se yrittää myydä johonkin ulkomaille sitten. Niin, mutta sitten se on samalla niin kuin se on tämmöinen erittäin väkivaltainen mies sitten vaimoansa kohtaan, mikä sitten vituttaa ihan vitusti tätä Crockettia ja Don Johnsonin hahmoa sitten. Että tässä tulee heti tämmöinen ristiriita ja se on yleensä parasta sitten aina näissä Miami Viceissa, kun tulee semmoinen hahmojen välistä kitkaa kyllä. Ja tosiaan Bruce Willis on Tony Anato ja siis hyvä roolivetäjä. Oliko tässä vaiheessa, oliko Bruce Willis vielä tehnyt konnankoukkuja 2? Mä en ole ihan varma tästä kyllä, mutta se on selvää, että Die Hardia ei ollut vielä tehty. Oliko Sokkotreffit vielä? Se Sokkotreffit taisi olla tehty jo tässä vaiheessa kyllä. Mutta niin kuin hyvin tuore tapaus oli vielä Bruce Willis kyllä. Ja tässä oli Phil Collinsin I Don't Care Anymore, se rummuttelubiisi sitten. Ja hyvä jakso tämäkin oli kyllä. Sitten oli paska jakso, tää oli tää Great McCarthy oli kyllä. Semmoinen joku äijä, vittu, tää McCarthy, niin ne yritti niinku, joku huijari äijä, ne yritti sitten soluttautua sen jengiin ja ottaa pilismatsia, että ne pääsee siihen jokin pikavenekisaan ja sitten se käyttää sitä pikavenekisaa jotenkin tämmöisellä sumuverhona sille, että se käy hakee huumeita jostain, niin ihan vittu perseestä revitty jakso. Siis just tämmönen täyteen jakso kyllä ja paljon montaaseja ja samoja kuvia oli käytetty. Nämä on selvästi ollut tosi epätoivoisia, että ne saa täytettyä tämän tarpeeksi minuutteja tähän jaksoon. Tosin tässä oli kyllä Self-Control-biisi. Ei se alkuperäinen biisi, mutta se bändi soitti sen siitä ja myöskin tässä oli, hei niin, Day of the Deadin se äijä mä en muista kuka sen näyttelijä on, mutta se, joka esittää Day of the Deadissä, siis alkuperäisessä sitä professoria, se näytteli semmoista jotain jätkää, joka jää kiinni sitten jostain huumebisneksestä ja se joutuu johonkin, en edes jaksa muistaa, mutta harvoin sitä äijää näkee yhtään missä. Sitten seuraava jakso, 9, ollaan nyt 9 jo. Tämä oli Glades, eli Everglades, tämä suuri suoalue, mikä on siinä Miamin lähettyvillä siinä sitten. Niin tässä nämä kytät meni sitten tonne Evergladesille ja siellä oli kuulemma semmoinen joku salakuljetusoperaatio käynnissä ja ne soluttautuu sinne ja sitten tapaakin siellä, että se, ei kun se oli niin, että ne löysi vahingossa vähän niin kuin tämän salakuljetusoperaation, koska siinä oli se äijä, joka yritti todistaa niitä salakuljettajia vastaan, niin sen perhe kidnappattiin ja se joutui pakeneen niiden hallusta ja meneen puolustamaan perhettä sitten, koska ne kidnappajat oli siinä, ne oli kidnappannut se
tai ne huumejengi oli kidnappannut sen lapsen. Ja sitten nämä kytät sitten Crockett ja Tubbs päättää, että okei, me voidaan mennä auttaa, mennään tappaa ne kaikki. Jotakuinkin näin. Ihan kiva jakso, siis sillä oli mukavaa, että tässä oli tämä tämmöinen miljöön vaihdos, mutta niin kuin, ei se nyt mikään karmeen mieleenpainuva jakso ole kyllä tuo. Sitten oli seuraava jakso sijoittuu, tässä oli kaksikin tarina A ja tarina B, tässä oli Burt Young, eli muistatte Pauli Rockista, niin se oli tässä jaksossa 10, Give a Little, Take a Little, se oli semmoinen joku huera-bisneksen pyörittäjä ja semmoinen ylellisyys, niin kuin prostituutioiden välittäjä. Sitten nämä Gina, millä on vähän juttua tuon Crockettin kanssa, niin soluttautuu tänne huora-bisnekseen. Mä rupesin oikein miettimään, että okei, näiden niin kuin päivittäistä työtä on ilmeisesti ollut salapoliisina niin kuin näissä prostituutiopiireissä, niin siis mitähän tää nyt vaatii? Miten ne pystyy olemaan koko ajan siellä? Niin kuin, eikö niiden välillä niin kuin, oikeasti pitäisi tehdä sitä, niin kuin, sitä työtä? Niin kuin? Tää ei ikinä vastaa siihen, että joutuuko ne oikeasti antamaan persettä siellä sitten niin kuin näille rikollisille. Niin kuin, mä en tiedä, miten sä pystyisit kauhean pitkään jatkaan tämmöistä, jos ei se oikeasti niin kuin, tekisi. Että jos sä voit olla niin kuin, kuukausia niin kuin, tämmöisessä niin kuin, luxury prostitution piirissä, niin eikä se ihan tollain vaan, että joo, mä valitsen asiakkaita eikä ikinä tapahdu mitään. Niin, en mä tiedä. Mutta joo, tosiaan, tässä oli se, että oli huumekeissi meneillään ja Sony se haastetaan oikeuteen, sen pitäisi paljastaa kuka sen vasikkaa, mutta ei se suostu siihen ja se joutuu kuseen siitä. Ja sitten tosiaan tämä Ginan tarina, missä yrittää Burt Youngin työntekijäksi mennä. Niin, sitten tässä oli myös Michael Madsen, oli pienessä roolissa kyllä tossa ja näin. Tämä oli vähän täytejakso kyllä, mä oon kirjoittanut tähän, että ei mitään kausti koti ole kirjoittavaa. Sitten 11 jakso Little Prince, siinä oli niin tämmönen joku teini-ikäinen äijä, minkä isä oli sitten joku tämmönen kiinteistörikollinen tai joku tämmönen vähän isomman kihon, niin se jää huumekaupasta kiinni ja sitten nämä yrittää sitten saada sitä vakuutettua siihen, että sen pitää tehdä yhteistyötä, että ne saa naulittua sitten tämä Wall Street Tycoonin kyllä, jolla on myös huumehommia. Jälleen kerran tää oli parempi jakso, tässä oli hyvin oli tätä hahmojen välistä kitkaa hyvin kirjoitettuna. Giancarlo Esposito näytteli semmoista tosi pientä roolia tässä ja aika hienosti oli alkumontaasijaksossa oli Frankie Goes to Hollywood, joten se oli heti semmoinen, mistä meikäläinen piti. Sitten 12 jaksoa Milk Run, jossa on pari tämmöistä salakuljettajajätkää, mikä meinaa hakee, oliko se Kolumbiasta sitten, Kolumbia meinaa mennä hakee huumeita siitä sitten, mutta sitten ne joutuukin kiinni ja suoraan en nyt muista yksityiskohtia, mulla on vähän muistiinpanoja tässä, mutta niin kun, lopussa siinä oli semmoinen surullinen loppu taas, kun nämä huumekauppiat kosti sitten niille, kun ne oli tehnyt yhteistyötä poliisin kauppaan ja sitten kävi traagisesti. Sitten 13 ja 14 jaksot oli Golden Triangle 1 ja 2, eli nimestäkin voi päätellä, että siinä tulee tämmöistä aasialaista huumeliiga-meininkiä, että tässä alkaa vähän sattumalta, kun Tubbs ja Crockett on hotellissa soluttautunut sinne joku turvamiehiksi sitten, ja ne niinku esittää, että ne pyörittää hotellin huora-bisnestä, niin siellä pyörittää ja sitten vahingossa tapaa toisen rikollisporukan, mikä on sinne tullut haistaneen sinne hotellille, mutta ne ei pyöritä huora-bisnestä, vaan niiden tehtävänä on mennä ryöstää se kassakaappi. No, ne menee ryöstää sen kassakaapin ja sitten siellä on jotain tärkeitä papereita liittyen tähän Golden Triangle ja sitten joku semmoinen ninja tulee ja tappaa ne. No, tästä päästään sitten jaksoon Golden Triangle Part 2, jossa sitten Castillo, sen menneisyydestä, eli poliisipäällikkö, niin sen menneisyydestä paljastuu sitten, että se on ollut tuolla niin kuin CIA-agenttina siellä jossain Golden Trianglessa niin kuin, estänyt huumekauppaa sitä kautta ja se on ollut naimisissa siellä sitten ja käy selville, että se vaimo on elossa ja ne pääsee sen jäljille. Vanha hän Castillon nemesis on tullut Amerikkaan sitten ja se on tahalteen tuonut sen vaimon mukana, koska Castillo luuli, että se oli kuollut. Tahalteen ottaa sen mukaan, että niin se voi käyttää sitä pelinappulaa tällä. Ja hyvä jakso, tosi hyvä. Siis tää oli vähän randomi tää ensimmäinen jakso. Tuntuu, että vähän eri ihmiset on kirjoittanut nämä. Jotenkin kauhean hirveä sattuma, että se tuli tää hotelliryöstö. No, anyway.
Mutta joo, tää oli hyvä jakso ja mä tykkäsin siitä, että Castillo pääsi näyttämään pari karateliikettä ja sieltä kävi niinku selvälle, että okei, tää jätkä ei ole mikään pelkkä kynien pyörittelijä, vaan se on ihan oikeasti tappava ase niin sanotusti, karate-iskujensa kerran, kyllä. Sitten 15 jakso oli Smuggler's Blues. Sitten tässä Sony ja Tubbs sitten, niin ne esittää sellaisia salakuljettajia, ne menee jostain Kolumbiasta huumeitako sitten. Ja tämä jakso niin sijoittuu kokonaan sitten sinne, oliko se tosiaan Kolumbia? Joo, kyllä se näkyy olevan Kolumbia. Ne ottaa sitten lentäjä äijän pestaa sinne ja menee sinne tutkiin, että miten ne saako ne ostettua huumeita ja tuotua niitä. Ja ne sanotaan se DEA-äijä sanoo, että joo, te menette sinne Kolumbiaan, te olette sitten omillaan tällä. Vähän niin kuin hyvin tyypillinen tämän kyttäjuonit. Ja kyttä lähtee toiseen maahan ja ilman mitään backupia. No siellä tietysti kaikki kytät on korruptoituneena näin ja näin. Tässä oli kummallinen kohtaus tää. Joo. Mä kirjoitin sen tähän oikein ylös, että Tubbs pidätetään. Sen jälkeen oli outo kohtaus. Se pääsee sieltä vankilasta pois. Se tulee sinne niiden kämppään, missä tää on tää Crockett ja sitten se lentäjä-äijä. Niin se kämppä on vedetty ihan paskaksi. Sitten toi Crocketti polttelee siellä tupakkaa. Niin mä oon mietin, että tästä on varmaan poistettu ihan kokonaan. Kokonainen kohtaus puuttuu tästä välistä. Se tuntui tosi randomilta siinä kyllä. Joo. Sitten lopussa oli se pommin purku kohtaus. Tässä itse asiassa tapahtui tosi paljon kyllä. Joo, lopussa vielä nyt kerkesi tuomaan ne huumeet takaisin, niin sitten se purettiin pommia sitten kyllä. Joo. Sitten oli 16 jakso ja herran jestas, kukas meillä olikaan vierailevana tähteellä, ei kukaan muu kuin juman kautta Rites of Passage, Pamela fucking Greer, Pam Greer kyllä, tää oli tosi hyvä jakso. Pam Greer on Tubbsin vanha hoito ja se tulee New Yorkista, sekin oli kyttä, niin on tullut, etsinyt vuosikausia vai kuukausia, niin etsinyt sen kadonnutta siskoa ja se on johtanut jäljet sitten tänne Miamiin ja sitten alkaa heilastella vähän Tubbsin kanssa ja juman kautta käykin ilmi, että siis sen sisko on sekaantunut taas huora-bisnekseen ja sittenhän siitä tuleekin kova välien selvittelyä sitten, koska niin alkaa hämärtyä nämä laillisuuden ja laillisuuden rajat sitten siinä, koska Pam Grier haluaa sitten kostaa myös tapahtuneet asiat sitten kyllä jo. Tää oli tosi hyvä jakso. Tässä oli hyvä draaman kaari, hyvin kirjoitetut hahmot, hyviä sivuhahmoja. Tässä näytteli huora-bisneksen johtaja näytteli John Turturro ja se oli kyllä tosi limainen jätkä siinä kyllä jo. Näin. Hyvä jakso, tosi hyvä jakso kyllä ja siis ihan parhaimmistoa kyllä, ihan helposti. Ja sitten heti seuraavaksi tuli tosi hyvä jakso kans perään 17 The Maze. Tässä Ving Rhames on ja Joe Morton on vieraileva tähtenä tässä. Ving Rhames tietysti muistetaan ehkä parhaiten Pulp Fictionista ja Joe Morton Terminator 2. Miles Dysonissa sitten, joka keksi Terminatorit jo. Tää oli semmonen panttivankijakso, toi Tubbs joutuu, se on hylätty hotelli, missä nämä huumeäijät tai ne mikä ampuu kytän siinä alussa, niin ne on siellä pitää majaa siellä ja sitten ne ottaa panttivangiksi nämä laittomat tyypit siellä ja sitten poliisit piirittää ja Tubbs menee sinne sisään ja hey yeah man, I'm from Jamaica man, what's up my man. Tässä on hauska tää Tubbsin tää Jamaica-aksentti kyllä. Äiri. No anyway, hyvä jakso. Tää oli tämmönen virtaviimainen jakso, siis semmonen yhden tilan jakso. Nää on aina hyviä poikkeuksia tässä. Tykkäsin kyllä. Sitten seuraava jakso 18, Made for Each Other. Joo, tää oli varmaan paskimpia. Siis tässä on hyvin vähän Don Johnson ja sitten kuka sen näyttelijä oli toi Paul Michael Thomas, niin nämä päähahmot loistaa poissaololla melkein kokonaan tässä jaksossa. Sen sijaan tässä on tämä Stanley Switek ja Larry Zito, ne toiset kytät on tässä pääosissa. Ja sattuneesta syystä se Switekin talo, mä en muista kumpi, mutta toisen niistä talo räjähtää ja sitten joutuu muuttamaan sen Ziton luokse asuun sinne. Ja siitä tulee sitten komediallisia tilanteita. Ja sen uusi tyttöystävä ei tykkää yhtään, että tämä toinen äijä asuu siellä. Ja siis tää on komediallinen jakso, tää oli ihan vitun paska. Siis tää oli semmonen vähän lastensarjamainen, että siis tässä oli tää pahisäijä, joka innostui ihan vitusti siis semmoisen betonia, vaikka paloauto vai mikä betoniauto. Siis, joo mä haluan auto, että tuokaa mulle se auto tällä.
Ja tässä myös oli tää Nookman ja Itchy, oikein kaksi niinku parasta hahmoa. Ne oli vielä mukana siinä ja siis tää oli niin randomi jakso kyllä, että siis niinku, jos tämmösiä jaksoja olisi enemmänkin tässä, niin mä varmaan lopettaisin kyllä koko sarjan jakson. Mutta tää oli niinku vaan yksi tämmönen vakava poikkeus kyllä tämä jakso kyllä. Siis tää oli ihan sikapaska kyllä, jo, täytyy sanoa. Sitten 19 jakso loppu hämöttää pikkuhiljaa The Home Invaders. Tää oli hyvä jakso. Tää oli Abel Ferrara ohjaama kyllä. Tässä näytteli muun muassa David Patrick Kelly. Se on yksi näistä äijistä, joka on tämmönen joku tämmönen niinku kodinvaltausporukka siinä sitten ja ne herättää huomioon brutaaliudella ja kaikella, että ne menee ryöstään ihmisten kämppiä ja sitten niinku ei nyt tapa niitä, mutta niin kun käyttäytyy hyvin uhkaavasti ja niin kun polttelee tupakan tumpella tällä. Huomaatte, että tämä on Abel Ferraran jakso. Tämä on ehkä astetta vähän ehkä nihilistisempi kyllä. Ja sitten jotenkin ankaramman tunteinen musiikkivalintoja myöten kyllä. Tässä muuten ei ole tupsia ollenkaan. Se sanotaan siinä, että se on lähtenyt lomalle johonkin. Vai onko se lähti New Yorkissa käymään tai jotain, mikä oli vähän kummallista. Mutta joo, hyvä jakso kaiken kaikkiaan ja just tämmönen niinku pikkusen keskivertoa parempi. Sitten jakso 20, Nobody Lives Forever. Tässä oli semmoinen porukka, joka varastelee autoja ja sekoilee ja kaahailee ympäriinsä ja ehdottaa kaikkea. Tällaisia huumesekopäitä kyllä sitten joo. Ja sitten tässä oli toinen B-juoni se, että tämä Johnny Crockett eli Don Johnson on rakastunut tämmöiseen muijaan, joka sitten niin kuin ne suunnittelee elämää yhdessä. Se on tosi poissa oleva tällä ja sitten toi just Castillokin joutuu vähän vaihtaa sen tehtäviä, kun sä et selvästi huomata, että sä et kyllä nyt keskity yhtään tähän sun hommaasi ja näin. Ja lopulta sitten niin kuin toi pitää todistaa itseänsä jälleen, että okei, mä en tykkääkään muijista niin paljon, mä haluan olla kyttesaakeli, niin tässä oli taas Giancarlo Esposito. Se oli varmaan eri hahmo tässä kyllä, että se oli, viimeksi kun se nähtiin, se oli tosi pieni rooli, ihan random rooli, mutta tässä se on taas, se oli semmoinen joku vähän korkeamman tason bossi sitten, joka, miksi aseita tai jotain, nyt menee vähän muistikuvat sekaisin kyllä tässä, mutta niin kuin kuitenkin, joo. Hyvä, ihan ok. Loppukohtaus ammuskelu oli Miami Beach Ocean Drivella, jossa olen käynyt. Kyllä silloin aikana, mun mielestä tässä ei ihan kauheasti olla Ocean Drivella kyllä tässä sarjassa kyllä, vaikka onkin Miamissa kuvattu, mutta se oli ihan hauskaa vaihteeksi nähdä sitä. Kyllä se ajoi sitä yhtä muuria päin siinä ja näin. Tässä oli vähän Rocky 4-tyyppinen montaasi, sen mä kirjoitin ylös siinä. Sony niin kuin miettii syntiä ja syviä, että mitähän tässä nyt seuraavaksi tehdään ja sitten kyllä se keksii sen sitten. Sitten toiseksi viimeinen jakso, 21 Evan. Tässä oli tämä sama äijä, mikä on tuossa Scarfaceissa, se äijä, mikä on kolumbialainen, mikä käyttää moottorisahaa. Se oli semmoinen asepomo sitten, joka sitten sen alalakeja on sitten tää tämmönen äijä nimeltä Evan ja sitten Crockett ja Tubbs tekee asekauppaa ja paljastuukin sillä, että tää Evan onkin sitten Crockettin vanha poliisiopistokaveri sitten ja mutta Crockettilla ja sitten tällä Evanilla on vähän tämmönen synkkä salaisuus siinä sitten ja pikkuhiljaa tämä alkaa vähän paljastua, mikä se salaisuus on. Ja kävi niin, että niillä oli kolmaskin kaveri siellä poliisiopistossa. Ja myöhemmin se paljastui sitten tämmöiseksi homoksi sitten se äijä. Ja sitten tämä Evan niin kuin homotteli sitä sitten. Ja sitten se lopulta sitten se Evan meni ja teki semmoinen liikkeen, että se ammutti. Eli vähän niin kuin itsemurha. Ja sen tähden sitten niin kuin Crockett ja sitten nämä Evan, niiden tiet on erkannut. Ja sitten Crocketti on ihan paskana ja sitten se ei halua puhua siitä. Mutta siinä tuli hieno kohtaus, missä niillä tuli ensin riita tuon Tubbsin kanssa Crockettilla semmoinen, että vittu älä sä puutu mun asioihin, mutta sitten ne alkoi keskustelemaan sitä, siinä oli tosi hieno semmoinen character moment kyllä ja muutenkin tässä oli vahvoja roolisuorituksia kyllä. Ja myös Crockett näytteli tässä uusnatsia sitten, kun se meni teeskenteli, että se menee ostamaan aseita yhdeltä äijältä. Se oli huvittava juttu. Loppu oli vähän tyhmä, siis vähän kummallinen se, miten ne, no en mä viitti mennä yksityiskohtiin, mutta siis siinä niinku jotenkin tuntui tosi epäloogiselta, miksi poliisit tekisivät tollain, että ne jättää ne sinne selvittelee välit, mutta niin se tapahtuu sitten.
sitten välit selvittelee. Mutta tosi hyvä jakso, hyviä hahmohetkiä ja hyvin kirjoitettu ja hyvin näytelty kaiken kaikkiaan kyllä. Sitten viimeinen jakso oli semmoinen kuin Lombardo ja Dennis Farina tekee paluun sillä Al Lombardina, joka on tällä kertaa sitten päättää todistaa sitten eräiden syiden takia sitten niin tätä mafiaperhettä vastaan, kenen leivissä se on työskennellyt sitten helvetin kauan sitten. Ja sitten Sonny Crockett ja Tubbs sitten pestataan suojelemaan tätä. Tämä on hyvin tyypillinen kaava sitten, että ne vaihtelee sanoja ja tällä ja vähän niin kuin ystävystyy sitten näin. Mutta vähän ehkä odotin enemmän, niin kuin ehkä räjähtävämpää loppuhuipennusta. Se menee oikeussaliin siinä ja sitten, no saatte itse katsoa mitä siinä sitten tapahtuu. Ja loppu jätetään tosi tällään auki näin, että niin kuin mitä siinä sitten tapahtuukaan tällä. Ihan jees, mutta ehkä jotain niin kuin pientä cliffhangeria toivoisi. Mutta en mä tiedä, harrastettu niin cliffhangereita vielä tähän aikaan kauheasti näissä TV-sarjojen kohdalla kyllä. Joo. Siinä oli 22 jaksoa sitten. Onko siellä enää yhtään katsojia siellä katsomassa sitten tässä? Mä sanon, että paskimmat jaksot oli ihan kiistatta oli tää Great McCarthy, missä oli tää kilpaveneilyhomma. Ihan typerä jakso, täytejakso. Ja sitten ilman muuta tää Made for Each Other, mikä oli tää komedia Miami Vice jakso kyllä. Parhaita oli varmaankin sitten, oli tää panttivankin juttu, tää Maze, missä ne oli siellä hotellissa ja Tubbs oli siellä kaapattuna. Golden Triangle 2, missä toi pääsi näyttelemään karate moveja, toi Castillo, Edward James Olmos. Ja sitten oli tää Evan, se missä oli tää hyvät hahmohetket ja oli se vanha poliisiopiston kaveri. Ja sitten ehkä minun suosikki, koska siinä on Pam Grier, Rites of Passage. Se oli ihan sika hyvä kyllä, se jakso kyllä. Ja innolla oikeasti odotan, siis tää oli oikeastaan sitä mitä mä ajattelin, mitä oli odotukset kyllä. Ja innolla oikeasti odotan, että huomenna aamulla sitten pääsen pistämään Season 2 sisään. Nyt on sinun vuorosi kertoa, mitä Miami Vice sinulle merkitsee. Onko sulla katsottu Miami Vice, onko sulla DVDtä, Blu-rayta Miami Viceista ja aiotko katsoa sen vielä joskus uudestaan. Kiitos, että jaksoit katsoa näin pitkän videon ja palataan taas asiaan sitten kyllä. Se on moro. Halo? Halo. Joo, moro. Niin. Joo, Ajattelin, kun vaan Maria odottelee hetken, jos sinne vartissa. Joo, tuu vaan. No niin, okei, moi. Tähän on hyvä lopettaa.